Riikka Palasiaariestamme kanavalta, eli tämmöiseltä neuleaiheiselta kanavalta. Tää on jakso 102 ja kuvaan tätä viikko ennen joulua, eli maanantaina 17. päivä joulukuuta. Onpa tosi mukava, kun oot löytänyt tänne. Ja aivan mahtavaa, kun tilaaja on tullut taas lisää. Tervetuloa! Mä viime jaksossa kertoin, että on tulossa Louhittarin luolan pikkujoulut. Ja että mä haluaisin mennä sinne ja toivottavasti pääsen. Mutta mulla oli tosiaan niitä tenttikiireitä, enkä päässyt sitten lukemaan silloin lauantaina muuten kuin vasta silloin iltapäivällä tai illasta, niin mulla sitten jäi ne pikkujoulut väliin. Mutta ihania kuvia on nähnyt sieltä ja siellä on ollut tosi paljon porukkaa. Toivottavasti teillä on ollut mukavaa, jotka on sinne päässyt. Mä tosiaan opiskelen kätilöksi ja mulla on tänään viimeinen tentti ja sitten alkaa joululoma. Sitä on kyllä odotettu ihan tosi paljon ja varsinkin kun nyt on ollut niin monta tenttiä tässä parin viikon aikana, että reilussa parissa viikossa on ollut 6 tenttiä, niin ne on vienyt ihan hirveän paljon aikaa, niin nyt on sitten ihana vähän hengähtää noista koulujuttuista. Mulla on päällä tämä mun aivan ihana, aina niin mahtava Treista neulepaita, joka on Laine kolmosesta ja tää on tehty karstalangasta. Tästä löytyy enemmän ravelystä mun projekteista tietoa. No, tää on tosiaan ihana, lämmin ja mukava päällä, niin tämä yleensä valikoituu sitten päälle, jos on vähänkään viileämpi. Mulla on tällä kertaa yksi valmis neuletyö ja sitten kerron yhdestä virkkausprojektista. Sitten kerron vähän erilaista juttua joulukorteista ja sitten siitä Riikan taitokalista. Eli viime jaksossa mä kerroin, että mä aloitan tammikuun alusta uuden kalin, eli yhteisneulonnan, ja saan neulottaa noista taitolehtien ohjeista. Ja sitten kun niitä kuvia julkaisee ja höpöttelee, niin voi osallistua erilaisiin arvontoihin. Niin siitä asiaa sitten tämän jakson loppupuolella. Ihana kun olette ottanut sen niin hyvin vastaan, ja toivottavasti jaksatte innostua sitten tammi-maaliskuusta koko ajan neuloa näitä taitolehtien ohjeita. Ja tosiaan siellä on kaikkia kudontaa, virkkausta, huovutusta, kirjontaa ja muutakin semmoista ompelujuttujakin löytyy. Mutta eka voitaisiin katsoa, että mitä mä oon saanut tällä viikolla, kuluneella viikolla neulottua. Eli mulla on ollut kesken tästä Rekian sukkalangasta miehelle sukat. Eli tämä on Fingeringin vahvustalankaa. Eli saasakrammassa on tuo 420 metriä. Eli tämmöistä ohutta sukkalankaa. Ja tämmöistä ohutta lankaa kun neuloo sukiksi, niin mä käytän näitä 2,25 mm saijakoon puikkoja, jotka on ihan mun lempparit. Näissä on niin hyvä tuo kaapeli. Ja kun mä aina luuppaan kaksi yhtä aikaa, niin tuo passaa tosi hyvin siihen. Ja nämä sukat näyttää nyt tältä. Nämä on kokoa 40-41 ja näissä on 74 silmukkaa ja lankaa meni 90 grammaa. Ja mä aloitin näiltä varresta kaksi oikein kaksinurin joustimella ja huviksen laski sitten, niin sitä on tasan 100 kiekkaa. Sitten on kantapää, joka on näkynyt siinä mun riikkasukkien ohjeessa. Eli tää on ristiin vahvistettu kantapää, jossa nuo lankalenkit tulee tähän työn päälle. Ja sitten on ranskalainen eli pyöriä tuo kantalappu. Sitten kiilakavennukset on joka toisella kierroksella, niin kauan että on taas se 74 silmukkaa. Ja sitten on siliä. Ja sitten kärki on tällainen nauhakavennus. Puikon alussa toinen ja kolmas silmukka on neulottu yhteen ja sitten puikon lopussa kolmanneksi ja toiseksi viimeinen on neulottu yhteen. Ja sitten kun mulla oli puikoilla 10 ja 10 noita silmukoita, niin sitten on silmukoinut sen käreen. Eli Rekia sukkalankaa 90 grammaa ja 74 silmukkaa. Ja oli kyllä mukava pitkästä aikaa tehdä tämmöiset ihan perussukat. Ja nämä tosiaan menee sitten miehelle joululahjaksi. Sitten mä oon välillä maininnut siitä, että mulla oli viime kuun lankatilastoihin
semmoinen projekti, josta en ole voinut ennemmin kertoa. Ja nyt sitä voi kertoa. Eli villapesuohjelma viimeisimmässä jaksossa. Pirjo ja Katri esitteli peittoja, jotka ne on saanut meiltä neulojilta. Ja mäkin olen sitten virkannut siihen palasia. Mä laitan tähän päälle videota, niin näette sitten, että minkälaisia. Mutta mä tosiaan virkkasin 2,5 mm koukulla erilaisia faapelilankoja. Ja yhteensä mä tekin niitä palasia 10, eli 5 molempiin peittoihin. Ja tässä ekana on tämmönen viktoriaalinen ristikkoruutu. Ja sitten seuraava on tämmönen kukkaneliö, joka oli Dropsin peittoohjeessa. Ja näissä on tosiaan käytetty useampaa lankaa, silleen miten on sattunut riittää. Sitten on tämmönen toisenlainen kukkaneliö. Mä linkkaan muuten nämä ohjeet sitten tuohon alle, niin pääsette sitten katsoa sitä tarkemmin näitä. Sitten seuraava on pajuneliö, mutta tämä on vähän muunneltu versio, eli kun mä tekin tästä vähän isomman. Eli nämä palaset on 15x15 senttiä. Ja osa näistä langoista on mun itse Cool Eyedillä värjäämiä, osa oli kasviväreillä värjäämiä ja osa on sitten ihan ostettuja värejä. Ja tämä viimeinen on sitten tätä pikselivirkkausta, eli C2C. Semmoset palaset lähti multa siihen peittoon. Niihin meni yhteensä lankaa 103 grammaa. Ja Pirjo ja Katri kyllä tykkäs niistä ihan tosi paljon. Kiitos vielä Pialle, kun järkkäsit tämän peittoprojektin. Ja kiitos kaikille ihanille osallistujille. Mä tosiaan Instassa jakkoin tästä tietoa, mutta piti olla tarkka, että jakkoin silleen, että Katri ja Pirjo ei saanut tietää tästä mitään. Mutta hyvin onnistuttiin siinä, että oli niille ihan yllätys nämä peitot. Ja sitten vielä tämmöstä ihan erilaista asiaa. Eli mä oon tehnyt tämmösen joulukorttikorin. Mä seuraan Hupsistralla Terhin blogia. Ja siellä on nyt tosiaan se joulukalenteri menossa. Niin siellä oli ohje tämmössä. Ja Terhillä on ollut ennemminkin ohjetta tämmösen korin, vähän erityylisen. Ja mä muistan, että me ollaan pienenä näitä tehty. Ja mä sitten ajattelin, että kun mulla on aina ongelma, että minne mä laitan nuo joulukortit, joita me saadaan, että no mäpä nyt teen. Ja mä sitten ostin tähän ihan uusia kortteja. Eli näihin reunoihin tarvitsee 5 ja 5. Eli jos haluaa, että tämä on napakampi, niin molemmille puolille noita. Eli 10 yhteensä. Ja mä ostin kärkkäisiltä vaan semmosia eurokorttipaketteja 2 kappaletta. Eli yhteensä niitä oli 20 korttia siinä. Mutta halusin varmistaa sen, että saa sitten samaa sävyisiä näistä. Ja sitten tietenkään, kun kerrankin mä alan tekki, niin mä en voinut tehdä niin pientä, että tähän pohjaan olisi riittänyt semmoinen kortti. Niin täällä on sitten ihan kartonkia. Eli tämä 5 kulmi on yksi sivu, on semmoinen 9-10 senttiä. Niin ei sitten saanut yhdestä kortista tehtyä tätä. Mutta ajattelin sitten tehdä se tuommoisesta valkoisesta kartongista. Ja näihin on aina kortin reunoihin tehty näitä pykäpistoja. Ja sitten ne on tuosta vielä ommeltu yhteen. No tästä löytyy tosiaan sitä Terhin blogista tarkemmin tietoa. Senkin linkkaan tuohon alas. Mutta ihana kun sain nyt tehtyä tämän. Ja tähän tosiaan pääsee meidän tämän vuoden joulukortit. Joista ensimmäiset onkin saapunut jo. Ja ihan ensimmäisenä saapuki Terhiltä aivan ihana joulukortti. Ja se oli aivan ihania terveisiä ja pikku ylläriä mukana. Kiitos Terhille vielä ihan tosi paljon tästä piristyksestä. Se sattui tulleen semmoisena päivänä, että oli just ollut rankka tentti. Ja sitten kun tulin kotiin, niin se odotteli mua postilaatikossa. Sitten mä tuossa äsken hoksasin, että mä en ole esitellyt teille ikinä tätä Svetöstonea, eli tätä kiviä, jolla voidaan poistaa mukkaa neuleista. Mä tosiaan ostin tämä kesällä neulevestareilta ja mä oon käyttänyt tätä ja tykännyt tästä tosi paljon. Tää on siis tämmönen kivi, jolla voidaan niinku neulen pintaa hinkata silleen, että siitä poistuu sitä nukkaa. Mä tuossa lasten villahousuista poistinkin sitä nyppyjä ja niitä nukkia siitä. Ja mä kuvasin teille siitä videota, että miltä se näyttää.
tosi kätevästi kyllä lähtee. Alussa vähän pelotti, että mitä jos tuolla lähtee liiankin. Ronskisti sitä, mutta tosi kivasti lähtee. Suosittelen kaikkien testaamaan. Mä tosiaan ostin tän Titityystä silloin neulevestareilla. Olen monesti ajatellut, että pitäisi kertoa tuosta, että onko mä tykännyt siitä vai en, mutta en ole muistanut. Mutta tosiaan olen tykännyt ihan hirmu paljon. Ja en muilla ole sen jälkeen koittanutkaan poistella niitä nyppyjä ja nukkia kuin tuolla. Sitten voitais mennä siihen postijuttuun vihdoin. Ja siihen mun taitokalliin. Mutta eka otetaan muuta postia. Eli mä oon Lankaliitolta ihastellut monesti näitä ihania projektibusseja. Ja sitten nyt Lankaliiton Instaan tulikin mainos, että siellä on tämmönen kupla tai mustikkapussukka myynnissä. Ja mähän sitten äkkiä sääntäisin tilaamaan tämän. Täällä on tämmönen ihana kerrosmerkki. Ja tässä on muutenkin tosi kivat yksityiskohdat. Eli tää löytyy Etsystä Lankaliitto-sivulta. Ja mä oon monella nähnyt näitä ja mä oon aina ajatellut, että voi että kun saisin joskus itsellekin tilattua. Ja nyt sitten sain. Täällä sisällä on tommoset taskut. Ja tää on kyllä tosi kivasti viimeistelty. Ja tää on tämmönen tosi tilava, että tänne mahtuu vaikka huiviprojektikin. Sitten samana päivänä, kun tuli tämä projektipussukka, niin tuli taitolehdeltä paketti. Eli kun mulla on se taitokalu, niin taitolehti halusi sitten lahjoittaa siihen arvontaan vähän palkintoja. Ja mulla on ne nyt tässä. Eli siellä oli eka tämmönen aivan ihana kortti. Nämä taitolehden kortitkin on kyllä ihan mahtavia. Tykkään näistä tosi paljon. Ja tässä oli sitten tietoja, että mitä tätä paketissa löytyy. Eli sieltä löytyy 3 tätä uusinta taitolehtiä. Nämä saa siihen kalliin arvottavaksi. Ja sitten helmikuussa tulee uusi lehti, niin niitäkin saa sitten arvottavaksi. Sitten siellä oli tätä ihanaa mysteerilankaa. Eli josta nyt tulikin ne joulusukkien ohjeen viimeinen pätkä. Eli tästä langasta neulutaan ne lumikellosukat. Tämä on siis Väinämöinen Sporttia 75 villaa ja 25 nailonia. Saansa grammassa on 260 metriä. Ja väri on tosiaan taitospesial ja erä on tämä joulumysteeri. Eli tämän sain siihen arvottavaksi. Ja sitten lisäksi sieltä löytyy tämmöinen pussukka, joka on ihan täynnä pinssejä. Eli mä puhuin viime jaksossa, että mä oon aikonut tilata näitä itselle, mutta en oo mukaan ikinä ehtinyt. Niin siellä ensinnäkin oli mulle nämä kaikki pinssit. Ja sitten täällä oli vielä 3 kappaletta näitä settejä. Eli pääsen nekin sitten arpoon niiden kesken, jotka osallistuu tähän Riikan taitokaliin. Kiitos taitolehelle ihan hirmu paljon noista palkinnoista. Mä ajattelin, että siitä tulee vaan vähän jotain. Ja tuli tämmönen ihan uskomaton paketti. Ihana päästä arpoon näitä teille. Ja mä oonkin tehnyt nyt niin, että mä oon jo yhden tämmösen lehen arponut niiden kesken, jotka on innokkaasti käynyt höpisemässä sinne taitokalin höpinäketjun, joka löytyy tosiaan sieltä mun ravintoryhmästä. Ja tän lehen voittaa semmonen nimimerkki kuin Lau82ra. Eli Laura ja sitten tuossa välissä on numerot 82. Laitapa mulle jotakin kautta osoitetta, niin laitetaan sulle tuo lehti tulemaan, niin pääset vaikka siitä tekee sitten jotain tähän kalliin. Ja sitten ajattelin, että tammikuussa voisi arpua nuo 2 muuta lehtiä. Ja sitten tämä ihana langa. Niin pääsee sitten osallistumaan tähän kalliin, jos ei omista näitä lehtejä. Ja tuo sukkiohje tosiaan löytyy taitolehden sivuilta ilmaisena, niin sitä voi tehdä ja sillä voi osallistua, vaikka ei tosiaan tätä lehtiä omistaskaan eikä löytäisi kirjastosta. Tammikuussa tosiaan arvotaan nuo 2 muuta lehtiä ja tuo lanka. Kannattaa osallistua sinne raveryyn, höpinäketjun ja valmiit työt ketjun julkaisi sitten tuossa vuodenvaihteessa.
Ja sitten Instassa käyttäisi sitä hashtagia Riikan taitokal, niin sitä kauttakin osallistuu sitten niihin arvontoihin. Eli tammikuussa arvotaan tosiaan 3 palkintoa. Ei välttämättä ihan tammikuun lopussa, että jossain siinä tammikuussa kuitenkin. Eli kannattaa mahdollisimman äkkiä osallistua siihen, niin varmasti sitten osallistuu arvontoihin. Sitten tosiaan helmikuussa tulee uusi lehti, niin niitä arvon sitten siinä helmikuussa. Ja sitten kun kal loppuu maaliskuussa, niin huhtikuussa sitten arvon noita pinssisettejä. Ja jotain, mitä mä oon hajottanut tähän. Ja sitten on saanut 3 ihanaa yhteydenottoa jo, niin nekin arvotaan sitten joko kalin lopussa tai sitten sä jossain vaiheessa. Kiitos teille kaikille, jotka olette ottanut yhteyttä ja halunnut lahjoittaa näitä palkintoja. Ja jos sulla on jotain, jota haluaisit lahjoittaa tähän, niin otahan vaan rohkeasti yhteyttä. Ihanaa tosiaan, kun olette halunnut lähteä tähän mukaan. Muistakaa käyttää tosiaan sitä hashtagia Riikan taitokal, niin voitte sitten osallistua tammikuun arvontaan. Ja käykää höpisemässä siellä ravelussakin. Oikein mukavia neulehetkiä ja neulesuunnitelmia ja aivan ihanaa tätä joulua edeltävää viikkoa. Vaikka mulla onkin joululoma, niin mä tuun tekemään näitä jaksoja tälleen kerran viikossa. Joten nähdään taas sitten suunnilleen viikon päästä.